Olen Pia Pakarinen, toisen kauden valtuutettu Helsingistä. Helsingin kaupunginvaltuuston kolmanneksi kaudeksi. Miksi helsinkiläisten kannattaa antaa äänensä juuri sinulle? Olen palvelutehtävässä tässä kaupunginvaltuutetun hommassa ja minun on aika helppo ottaa yhteyttä. Mä myös itse käyn paljon tutustumassa ihan paikan päällä kulloinkin käsiteltäviin asioihin ja perehdyn hyvin siihen, mitä olen päättämässä. Mikä mielestäsi on valtuutetun tärkein ominaisuus? No, kyllä ne on nämä vuorovaikutus- ja yhteistyötaidot. Kukaan ei saa yksin mitään aikaiseksi, eli pitää tehdä yhteistyötä oman valtuustoryhmän kanssa, mutta myös toisten ryhmien valtuutettujen kanssa. Ja toisaalta sitten perehtyä tosiaan asioihin ja olla vuorovaikutuksessa kaupunkilaisten kanssa. Siinä se on. Yhteistyötaitoja se arvostetaan valtuustossa laajasti. Toiminut kiinteistölautakunnan ja opetuslautakunnan puheenjohtajana ja olen tällä hetkellä Helsingin Sataman hallituksen puheenjohtaja. Mitä tämän luottamuksen takaa löytyy? No tietysti se, että on jo tämä 2 ja käytännössä 3. kausi. Mä olin aluksi varavaltuutettuna 1 kauden, niin siitä on tietysti tullut kokemusta, mutta myöskin työelämässä. Eli on ollut erilaisissa esimies- ja johtamistehtävissä tällä hetkellä Helsingin seudun kauppakamarissa ja tietysti kaikessa tästä kokemuksesta ammennan sitten myös tässä työssä. Mitkä asiat haluat saada kuntoon, jos pääset jatkamaan 3. valtuustokaudelle? No pitää varmistaa se, että laadukas koulutus säilyy Helsingissä jatkossakin. Se vaatii tietysti riittävää määrää aikuisia kouluihin. Toisaalta sitten yritysmyönteisyys on mulle tärkeä teema ja siinä esimerkiksi yhden luukun palvelujen kehittäminen, kun nyt sitten viime tai itse asiassa kuluvalla kaudella saatiin tämä yritysvaikutusten arviointi vihdoin käyttöön, mistä mä oon tehnyt lukuisia aloitteita jo kaikilla näillä kausilla. Ja sitten 3. sujuva liikenne, eli että Helsingin keskustaan jatkossakin pääsisi sujuvasti kaikilla liikennemuodoilla, myös henkilöautolla. Valtuusto päättää kaupungin talousarviosta ja taloudenpidosta. Mikä oma ohjenuorasi on Helsingin kaupungin taloudenpidon jatkossa? No, tämä onkin tosi tärkeä asia, koska tietysti kaikki voivat luoda kaikenlaista, mutta se millä se rahoitetaan, niin se on se tärkeä kysymys, jotta emme sitten jättäisi velkaa perinnöksi lapsillemme. Ja siinä mielessä tietysti ihan hyvä käänne tapahtui nyt viime vuonna. Velkahan kaksinkertaistui Helsingin kaupungilla vuodesta 2008 vuoteen 2015. Viime vuonna saatiin velkaa hiukan lyhennetyksi ja kyllä se on tärkeää, että me pidetään huolta tästä myöskin tulevina vuosina. Kiitos.